tänään meillä on suklaaluiki vlogaa. NC38 vlogaa. Alliantos XXX. Niin, paitsi että se kanava ei ole vielä olemassa. No niin, koska en mä tiedä, että saanko mä ihan vielä tässä niinku vielä. Nyt pitää kanavaa. Mitä sitten katsoa, kun on enemmän aikaa. Vaikka kesäloma on sitten ehkä se enemmän sitten sopii jo sitä kanavasta. Joo. Jatketaan nyt. We are here. Mitä? Ei mitään, katoin aika kuumottavan videon aamulla. Ai niin, se. Näytit sen mullekin. Se creepypasta. Sullekin. Mitä toi teki? Se vaan oli mulle silleen. Ei pahaa, mutta tuliko se eikä? Hölmöltä. Joo. Nyt toi. No en mä tiedä. No mut joo, me nähdään taas pian. Enemmän kuin mä. Me nähdään taas pian. Hello. Mitä jatkuu? Moi. Tänäänkin on ollut tällainen asiallinen moikka. Eikö tänään on ollut Tänään täällä on XX Alliantos XX. Vai mikä se sun tube-kanavan nimi olisi? No se voidaan vielä miettiä, että jotain parempaa. Ei ehkä kannata laittaa mitään XXXXXXX Alliantos XXXX miljoona X. Se on ehkä vähän tyhmä. Niin, pitää vielä ehkä vähän miettiä vielä jotain paljon järkevämpää. Vitsit, mä katoin tänään creepypasta. Oikeesti vitsit, se oli pelottava. Creepypasta is scared. No, creepypasta is creepy. No vitsit, Mortal Kombat. Ei se oo paha. Sieltä tulee 12. Niin, mutta creepypasta on pelottava. Mortal Kombat ei oo pelottava. Joo, ei oo, kun Jason tulee vielä. Niin ei se oo pelottavaa mun mielestä. Se ei edes oo kauhupeli. Luuliko, että Mortal Kombat on kauhupeli? Ei se on, en mä luullut, mutta sieltä. Mortal Kombat kääntyykö toi auto tänne? Ei. Mortal Kombat on sellainen niinku taistelupeli. Se on varmaan vedetty vähän liian yli siinä. Ei oo. Se on maailman rajuin peli. Ei oo vedetty, se on maailman rajuin peli. No voi saatana. Oho, toi pitää ehkä sensuroida. Jumala. Paitsi et osaatko sensuroida? Joo. Kai sulla on viva-video. Mä oon poistanut sen, mutta mä laitan sen uudestaan. Oh, crap. Eikö toivoa, että sä sensuroida? Oli vaan kysymys. Ei. Masin kauhu! Mä puhun nyt susta vai? Miksi täällä on taas tätä Mr. Lunta? Siksi, koska ei kaikki ole voinut sulaa vielä. Nyt ei edes oo kesä. No mutta ei kesä, mutta... Nyt on alkukevät. Vielä niinku lopputalvi, mutta hyvin... Lopputalvi, alkukevät. Niin. Tää on semmonen ala keskikevät. En mä usko, että tää ihan keskikevät. No tämä on melkein keskikevät. Kohta tulee kesä. Joo. Mulle kevät ja kesä on sama Se asia. joku 5 viikon? Mulle kevät ja kesä on sama asia. Olikohan 5 viikon päästä kesää vai harjakuusta? Jossain vaiheessa tulee mun uudesta kämpästä videota. Koska me muutetaan. Jossain vaiheessa tulee sieltä videota. Ehkä jopa viikon päästä. Tai niinku seuraava lauantai silloin voi tulla. Mitä? Tiedätkö mitä se tarkoittaa? No. Jaa 21. Mikä rekkari? Jaa 21. Jaakko.
Jaa, 21. Millä jaetaan 21? Ringo ringo riika rinkaraka linkara lailata puula pulla pelle. Joo, 7:3. Ei kun pitää jo 3:07 mitä. Oot sä ihan niinku terve? Ei kun mulla on lattua mutikkaa. Niin, mä kysyin, että oot sä ihan niinku terve? Sä oot vaan silleen, ei, mä vaan laskin matikkaa. Eli sä et oo terve. Mitä? Miten niin? No kun mä kysyin, että oot sä ihan terve, niin sä olit silleen, ei, en mä. Mä laskin vaan matikkaa. Niin, eli et oo terve. Allamainen tie. Tuo oli vähän huono sana. Mistähän suunnassa me mennään? Oma terve. Hei, tuolla näkyy. Mikä näkyy? Ruotsalainen koulu. En mä nyt sinne voida mennä. Niin, mutta siellä näkyy silti. Niin, sitä. Mä en tajua. Mä en tajua. No mä en tajua. Se on niin erikoiselta. Mä en tajua. Niin erikoiselta. Hei, tää maide voisi olla tässä. Oliks teillä muuta sanottavaa? Mulla oli XXX, oli XXX, on tää plus se, että tää tulee ihan tänä päivänä tupeen, joten isvouvana kesärenkaat, moi! Noniin, se olisi mun puolesta moro!